kansapäitä päällä mä katson kiekkoa. Suomi jos ottaa kuokkaan kiekossa. TV:n mä heitän alas partsilta. Niin, sitten se on puolen päivän maistiainen. Nyt aletaan olemaan keskipäivässä. Meillä on tällainen kuin Bryggerin Tyrniporteri. Maustettu tumma ollut. Jännä nähdä, mitä tää sisältää. Teksti nimittäin kuuluu näin, että Bryggerin Tyrniporteri on pehmeä, maltainen ja eksoottisen hedelmäinen tumma pintahiiva ollut, joka saa makua tyrnimehusta ja aprikoosipyrästä. Se sopii suomalaiseen ruokapöytään suhtien riistaruokien seuraksi tai sellaisena nautittavaksi. Jumalauta, vittu. Tuolla olisi ollut kyllä mikä hirvi poistia kyllä. No? Katsotaan. Otetaan nyt ilman hirvivaistia siis tää. Wow! What the fuck, dude? Aha, lähti niin. Paksu, ei mitään. En osu sanoa. Vittu tää kuohuu. Siis suussakin. Tyrni. Joo. Pieni maku. Ei. No, tää on joku hurri juttu varmaan. Mistäs tää on pantu? Alulle. Tää ei ole biokaasulla valmistettu. Tää on Stadista. Mitä vittua? Tää on varmaan tai viherpiiperäiden hörhöjuttuja. No, kai ettei juo paljon, tässä on pinnoja. Nää huorot edes kerro paljon tossa. 6,5. Ihan liian kuohuva. Ihan liian pahanmakunen.